Viestit numero on 17263 ja viestihinta on 84 senttiä. Tosiaan meillä vieraana Emmi ja kitaristinsa, tai ex-kitaristinsa, Antti Vuorenmaa. Minä olen Harry ja sitten no ei ole kysytty siltä mitään vielä. Tämä on hiljaa. Niin. Tiia valvoo ja Tiipero saattaa auttaa tuolla tekstikanavan puolella, jos hirveätä ruuhkaa tulee. Joo, mutta tosiaan niin... Tiedätkö terkut sun aupa-kavereilta Vernalta ja joltain? Tunsitko mitä? Ne oikeasti? Se oli Verna, oli vai? Joo. Eiku oli, joo joo. Mä missä se vilahti koko homman. Niin, Into the World soinut jossain mainoksessa. Joo, niin se olikin. Mikäs mainos se oli? Siis se oli toi, olikohan se nyt jos mä sanoin joku väärän numeroyhdistelmä, niin mä saan hirveät huulet. Mun mielestä se oli 999. Niin kun, siis, kun soittaa kaukomaille, soitat ulkomaille, niin tämmönen operaattorihässikkä. Se oli niinku, siinä alunperin ei ollut mun laulu. Joo. Se oli joku toinen tyttö ja sit mä niinku, sain tietää, että Hannu, tuottaja Hannu Korkeamäki, että se oli tehnyt sen biisin pätkän. Se ei ollut vielä kokonainen biisi, että se oli vaan se, niin kuin se mainoshomma. Ja sitten niin kuin Hannu soitti mulle ja kysyi, että olisinko mä kiinnostunut tekemään sitä biisiä pitemmälle, että tekee siihen lisää sanoja, niin sitten tehtiin se valmiiksi. Eli se meni niin päin. Joo. Mä menisin taputtaa, mutta Tiia näytti näin. Miksi et saanut meille yksiä aplodeja? Voi vitsi. Miltä tuntuu soittaa akustisena tämmöisessä chattilähetyksessä? Onko vähän niin, kun näkee vielä oman huolestaan? No siis akustiset keikat on aina kauheasti paljon erilaisia kuin bändikeikat, kun ne on niin paljastavia ja kaikki
pienemmätkin mokat kuuluu 700 kertaa enemmän kuin bändikeikalla, kun siellä voi tapahtua vaikka mitä ja sitä ei välttämättä yleisö huomaa, mutta nämä on sillä niin paljaita tilaisuuksia. Että... Niin. Paljon sä oot tehnyt akustisia vetoja yleensä ottaen? No olemme jonkin verran. Siis silloin kun Anttikin vielä suvaitsi olla bändissä, niin silloin tehtiin, hetkinen, me tehtiin, siis minä ja Antti ja Timo, me tehtiin niinku trio-keikkoja. Käytiin aika paljon. Aika paljon. Me käytiin Antin kanssa, oltiin semmoisella radiorundilla, kierrettiin autossa, jossa oli 600 astetta hellettä kesällä, kierrettiin ympäri Suomen maata radioissa ja sitten käytiin lollottelemassa. Niin se oli se ensimmäisen levyn aikoihin? Joo. Joo. Eli sulta ilmestyi tuo sun debiuttilevys vuonna 2000, mikäli nyt en ihan väärin muista. Ja sitten toinen levy tuli sitten viime vuoden lokakuussa. Ne on aika erilaisia levyjä. Ja sulla nyt on jo vähän välimatkaa tuohon edelliseenkin levyyn, niin. Pääsitkö sä nyt siihen, mihin sä oot tähdännyt tällä kakkoslevyllä? Tai lähemmäksi siis pääsin, sitä? Siis pääsin ilman muuta sillä tavalla, mitä mä mietin niin kuin musiikillisesti, että kun mä tiesin sen muutoksen, että mitä mä haluan tehdä ja mihin mä haluan viedä sen toisen levyyn, niin se oli juuri sitä, mitä mä halusin sen lopputulos. Joo. Ja sulla on tosiaan toi eka levy, niin se myi paremmin kuin tää kakkoslevy. Mm. Mutta sitten taas, jos arvosteluja on lukenut, niin ainakin Musa-lehdissä niin on hirveän hyviä arvioita saanut tää kakkoslevy. Sehän siinä on se justi se kornipuoli, että toi on niinku myynnillinen floppi verrattuna siihen ensimmäiseen toi toinen levy. Mutta sitten kaikki arvostelut, mitä mä oon lukenut, niin on ollut pelkästään positiivista. Niin. Siitä on hirveästi tykätty. Hei! Nyt kuulkaa, otetaan lisää musaa. Eli Emmi ja Antti livenä akustisena ja biisin nimi on Painter of the Sky. Sweet like a child all the way.
peaceful, so beautiful. Hienoa, kiitoksia Emmi, kiitoksia Antti. Tää oli kans tuolta kakkoslevyltä sitten tämä